No niin, hyvää päivää ja tervetuloa tänne Kulttuuriareena 4.4. Musiikkipajan bändikilpailun live-esitysosioon. Elikkä minun nimi on Janne Rissanen ja minä toimin työvalmentajana tässä musiikkipajalla yhdessä Jani Koposen kanssa ja me pyöritämme tätä musiikkipajan toimintaa. Ja tää bändi Sota nyt sai alkunsa tossa viime vuoden lopulla. Mulla tuli idea siitä, että millä tavalla saatais tähän meidän toimintaan niin kun lisää sisältöä niille päiville, kun ei ole pakottavia asiakastöitä joko meidän äänitystudiolla tai keikkoja täällä Kulttuuriareenalla tai jossain muualla, missä me näitä äänitystä valaistuskeikkoja tehdään. Siitä lähti idea, että voitaisiin tämmöinen oma projekti pistää meidän pajalaisten kesken käyntiin. Eli suunnittelin tuossa jonkin aikaa tätä hommaa ja päädyttiin tämmöisen bändisota-systeemiin sitten. Eli tässä nyt kilpailee kaksi joukkuetta, kummassakin on kuusi pajalaista ja he ovat itse säveltäneet, sanottaneet ja sovittaneet ja äänittäneet ja miksanneet tuolla studiolla ihan omaan kappaleen ja musiikkityylillä ei ollut niinku minkäänlaista tai ei ollut rajattu mitään genrejä, että ihan vapaa tyylilaji. Ja nyt sitten otettiin tähän tämän kevään systeemin vielä lisäksi tämä live-esiintyminen, eli meillä nyt on täällä arvovaltainen tuomaristo, nuoriso-ohjaajat Janne Kuitu, Ulla Vuori, Marko Soininen ja sitten minun työkaveri Jani Koponen. Ja he nyt arvostelevat nämä bändien live-esitykset tässä ja pisteyttävät ne. Ja eilen me tuolla studiolla käytiin sitten nämä studio-osuusarvioinnit Janin kanssa läpi. Eli arvosteltiin siellä sitten teknistä toteutusta tässä poikien CD-formaatissa olevalle musiikille. Eli nämä samat kappaleet, ne on nyt tuota studiolla sitten tosiaan saaneet valmiiksi. Ja jonkinlaisia pisteerojakin nyt jo tosin pieniä saatiin, että tässä nyt voi ihan mitä vaan vielä tapahtua, että ei tässä nyt voittaja vielä ole missään nimessä ratkennut. Ja mitäs muuta minä tässä vielä sanoisin. Tosiaan tänään kaksi yhteyttä tässä yhden biisin keikan heittävät. Toinen niistä on sellainen bändi kuin Good Blood ja he esittävät kappaleen Fisting Fetus. Ja toinen yhtye on sellainen kuin Reijo Fasaani ja Vapaa-ajan keskus. Ja heidän kappaleensa on nimeltään Siiven tarjoana. Eli tässä on myös musiikillisesti kaksi aika erilaista bändiä. Kohta kuulette sitten nämä esitykset ja ei kai tässä oikeastaan sen kummempia höpinöitä enää. Eli tosiaan tässä nyt näette, mitä tämä meidän toiminta täältä live-puolelta on. Eli kaikki mikä tässä nyt näkyy ja kuuluu on meidän pajalaisten aikaansaannosta ja näitä hommia täällä tehdään, eli tätä teknistä puolta, live-äänentoista valaistus ja totta kai, koska tää on musiikkipaja, niin täällä saa myös soittaa. Ja on ihan suotava, että täällä soitetaan. Et jos me oltais lounaspaja, niin me varmaan tehtäis ruokaa. Mutta koska me ollaan musiikkipaja, niin me myös soitetaan musiikkia. Toki tehdään kaikki nämä sovitut keikat, mitä on sovittu ja asiakastyöt ja tälleen. Mutta tämä on nyt tämmönen vapaampi muotoinen sitten oma projekti, tää bändisota-juttu. Ja varmasti tulee niinku jatkumaankin, että jos tänne pajalle vaan semmoista porukkaa, soittajaporukkaa ajautuu, niin tämmönen on ihan mahdollista. Ja miksipä ei ajatus, että kyllä yleensä musiikkipajalle hakeutuu semmoset ihmiset, jotka tykkää soittaa tai soittavat jotain, mutta sekään ei ole mikään edellytys, että tänne voi tulla kyllä harjoitteluun, työkokeiluun, niin ihan vaikka ei olisi minkäänlaista soittotaitoa, eikä tarvitse olla näistä laitteista mitään tietämystä. Että ihan perusteista voidaan lähteä, mutta toki sitten on semmoisiakin ihmisiä, jotka on
harrastanut aikaisemmin musiikkia tai olleet näiden laitteiden kanssa tekemissä, niin eipä siinä mitään, mutta kaikki on mahdollista. Elikkä nyt tässä voitais sitten aloitella, onko siellä tämä Gutblood-yhtiö valmiina? Taitaa olla, ja he tulevat tässä nyt esittämään kappaleensa.
No niin, eli tässä oli Gut Blood ja Fistin Fetus. Kappaleilla on juuri lauteilla. Ja nyt pitää semmonen pikku breikki. Tässä semmonen ehkä varttitunti, 10-15 minuuttia tehdään tämmönen perinteinen vaihto. Eli jos joku haluaa jäädä seuraamaan, mitä tapahtuu, kun ensimmäinen bändi lopettaa ja toinen tulee seuraavaksi lauteille. Eli se nyt ei tapahdu ihan noin vaan, että hei, seuraava puikkoihin, vaan täällä tapahtuu erinäisiä juttuja tässä lavalla. Eli rumpuihin vaihdellaan peltiä ynnä muuta. Saattaa vaihtoa vahvistimia, en nyt tiedä mitä tässä tapahtuu. No ei tässä hirveästi, kuitenkin pientä soittimet vaihtuu monesti. Eli tällä tavalla, mutta pidetään pikku tauko ja pannaan musiikki CD-tä soimaan ja voi katsella tässä sitten samalla mitä täällä touhutaan.